traaginen pakomatka Lapin korpiin päättyi Karuryhmän agentin osalta huonosti. Raimon osalta taas hieman paremmin. Suomalaisesti sanottuna koko Raimon elämä oli syvältä perseestä, mutta nämä 3 otostamme ovat yksiselitteisesti karuimmasta päästä. Toinen osamme kertoo Raimon kovimmista vaiheista, hankalimmista ongelmista, alkoholin kouriin joutumisesta. Raimo aloitti juomisen tiettävästi jo alaluokilla, mutta niin sanotusti myrkky nousi päähän asti vasta, kun maailma koko karuudessaan määräsi Raimon viikatemiehen työhön. Jallopullon juotuaan 2 miestä tutkii muistikirjojaan. Toinen tuskailee kun sivut täynnä on toisen kirja pitkään ollut sivuton. Vaimo liikaa mieheltänsä kyselee, ei kun pullo pöytään sitten miettimään. Lapset nukkuu, pimeys vain vihenee. Vaimon vastauksen pian saa äijältään. Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi näin. Juodaan viinaa, on todella